Tehdään pieni vertaus, minkä Suomen Pankkikin teki. Verrataan Suomea hieman Japaniin. Molemmissa maissa väestö ikääntyy, julkinen velka kasvaa ja kasvun näkymätkin on molemmissa maissa verrattain heikko. Jos edetään nyt tällä saralla, mitä Suomi on, niin meidän väestörakenteemme on sellainen, mitä Japanissa on tänä päivänä. Mitä me voimme oppia Japanilta? Tämä on yksi esimerkki siitä, mitä Suomen Pankin tutkijat ovat tehneet, jotka auttaa päätöksentekoa. Ja se todellakin vertaa sitä, että meidän, jos ennusteet menee niin kuin nyt näyttää, niin 15 vuoden kuluttua ollaan samassa tilanteessa kuin Japani. Ja silloin se tietysti tarkoittaa sitä, että meidän velka uhkaa kasvaa liikaa, meidän kyky huolehtia hyvinvointivaltiosta heikkenee, meidän vaikeudet työllistää väkeä lisääntyy. Nyt täytyy sitten miettiä, mitä voimme tehdä, että tämä tilanne korjataan. Ja nämä samat asiat pitäisi saada pysymään kaikki ihmiset työmarkkinoilla, on hyvin tärkeää. Pitäisi saada myöskin tuottavuutta lisää, joka edellyttää sitä, että hyödytetään digitalisaation mahdollisuuksista, keksitään parempia reseptejä järjestää työtä yrityksissä ja palveluissa. Eli kaikki mahdollisuudet pitää kotiuttaa toisin sanoen. Juuri niin, ja tämä tutkimus juuri kertoo sen, että kun pannaan faktat pöytään, niin on mahdollinen. Ja siinä, jos ei mitään muuta tapahdu, niin meidän ikärakenne on jo asia, jota ei ihan hirveästi voi muuttaa. Ero kuitenkin Japaniin on ollut se, että meidän maahanmuutto on ollut enemmän, ja se on tässä suhteessa auttanut. Se ei ole ongelmaton asia, mutta se on kuitenkin auttanut meitä hieman parempaan kehitykseen. Vielä palaan tuohon Suomen Pankin eilisen ennusteeseen, jossa Suomelle siis povataan tälle kuluvalle vuodelle 1,1% kasvua. Niin Erkki Liikanen, avatkaa vielä, mihin se perustuu, koska kuitenkin esimerkiksi työpaikkojen kasvussa tuskin päästään ihan siihen lähivuosina, mitä hallitus tavoittelee. Meidän kilpailukykyä on roimittu aika paljon, niin mistä tämä kasvu syntyy? Me ostovoimaa leikataankin kyllä. Kyllä kasvu syntyy kuitenkin kotimaista kysynnästä. Se tarkoittaa sitä, että kulutus kasvaa ja investoinnit. Asuntomarkkinoilla on nähty se, että uusia aloituksia on enemmän kuin aikaisemmin. Ja hyvä niin. Riski on lähinnä se, että osa siitä tapahtuu on velkaantumalla. Ja siksi meidän täytyy seurata velkaantumiskehitystä, ettei siitä tulisi ongelmia pidemmällä aikavälillä.